Videon lopussa tärkeä tiedote. Katka videon loppu. Lätäpeli. No morjesta, morjesta. Tässä mennään Warzone pari. Sitä tökkii näin paljon. Warzone pari ja ei hemmetti. Miksi mulla on paket lossia noin paljon? Noni. Nyt hommat parantui ja tosiaan, jos sä oot halunnut Long Darkia kattoa, niin mä yritin ihan oikeasti sitä pelata, mutta ja kävi nyt silleen, että no jostain syystä se oli rikki ja nyt mä joudun sitten pelata tätä, tai joudun, mutta pääsen pelaamaan. Joten pahoittelut, yritän kyllä korjata, että saisin se Long Dark toimii, mä haluaisin itsekin sitä jatkaa ja näin poispäin, mutta en tiedä. Katsotaan, mitä siinä tapahtuu. Joo, sellaista. Sellaista oli nytten ja toivotaan, että saadaan se toimimaan. Siitä hävisi, siinä ei ole hoodie ollenkaan ja siinä on sellainen tyyppi seisomassa keskellä tuolia. Mä laitan kuva postaukseen, niin käykää katsoa se sieltä. Niin voi voi, mutta nyt keskitytään. Elikkä meillä olisi tehtävä kaiken näköistä. Lähteekään noin nyt tuolla yhdellä olisi tuo tehtävä. Mä ajattelin, että tuonne olisi voinut tehdä, mutta no, se onkin minä. Se onkin minä. Voi. Let's go. Tuohon lähdetään suorittamaan radioaktiivin tehtävä. Pitäisi olla tuhkat helppo suorittaa. Drilling save. Vitsikois toi. Mikä toi nyt onko? Toi. Mikä se on? En mä tiedä. Miks mulle ei nyt ole? Mikä se on? Morttari. Jos se olisi morttari. Voisin ehkä saanut tosta. Ai. Mitä tekee? Vitsi. Siellä sniperia vieläkin. Katsotaas nyt. Vitsi, nyt ollaan huonossa kohtaa. Mä en pysty puhua. Jännittää niin perkuleesti. Miksi kaikki haluaa tänne yhtäkkiä? Vitsi, tästä jos selvitään vielä, niin hurjaa on. Varmaan 5 vihollista ainakin samassa mestaa. Ei oo ikinä olla. Vitsi, mä yhtään tiedä mitä oikein tehdä edes. Taas mä pääsen tonne hiipimään, kun pikkuhiljaa. Vitsi. Miten tuolla oli noin paljon porukkaa, mitä ihmettä? No niin. Tämä näyttää paremmalta. Kokeillaan uudestaan hoitaa nyt homma kotiin. Uudestaan radioactive. Ja joo. Jäi harmittava äskeinen kierros kyllä pahasti. Nämä kaverit auttaa. Niinku oikeasti auttaa meitsiä. Ja se on niinku iso asia tässä hommassa. Nyt saadaan ensimmäinen container. Noin. Sitten tuolla on toinen. Sitten olen päässyt. Sain tämän. Aha, varastit kaiken. No se on ihan mukava homma, mutta kohan päätehtävä, pääasia, että sain tehtävän tehtyä. Ja se riittää nyt just tällä hetkellä. Oho! Näittekö, mikä pieni lagihan siinä oli. Olen käynyt vähän niinku luuttimassa mestat jo, että mihin mä nyt jään jumiin koko ajan? Perkule. Pitäisikö meidän käydä dominoimassa noi tyypit tosta alas? Mä en nyt oikein tiedä mitä tässä kannattaisi. Kannattaisi niinku touhuilla. Vaihdoin huonompaan aseeseen paniikkipäissäni. Meillä on junapäivä tänään. Junapäivä, se on oikein mukava päivä. Jos mä vaihdoin mun rakkaan RPK:n pois. Mä panikoin. Alle 6 minuutissa. Mitä? 4 tehtävää. Alright. Mikä me saada? Ei me välttämättä saada. Perkele, täällä on näitä vahvoja vihollisia. Niin, sit seuraavaa tehtävää. Mulla ei ole yhtään shieldeja enää. Viholliset tykittää. Vai oliko se AI? En tiedä enää mikä oli. No sehän meni sitten siihen melkein se ton homma tehtävä. Ja tulos tyyppiä.
vihollisia. Katsotaan, jos me saadaan ne otettua tästä. Vitsi, mä melkein kuolin jo. Ei mene hyvin. Nyt ei vaan mene hyvin. Voi voi, on tää tiukkaa vääntöä nyt näköjään. Ilmeisesti. Low torch. Lataa! Sori. Vitsi. Näittekö tää mikä nobal juttu toi oli? Nyt ne näkee meidät kun ne laittaa UAV päälle. Voi perse. Vitsisti AI:tä. Vitsi. Ei tästä tuu mitään. Ei oo mitään järkeä nyt tässä pelissä. Yks äijä ragekuittasi jo ja... Tää on ihan vitsi koko paikka nyt. Me ollaan taisteltu samassa mestat yli koko peliä. Ei vitsi ihan oikeasti. Peli kaatu. Eikö? Noniin. Ei ole kyllä ollut Sitran päivä tämä päivä. Pelit kaatuu ja... Hommat menee muutenkin päin persettä, niin... Ei ole mukava homma se. Sain sen yhden tehtävän nyt tehtyä ja elämä hymyilee. Kai mä käyn tossa ammomestassa katsomassa, jos siellä olisi jotain hassun hauskaa luuttia mulle. Taisi ihan niinku kunnan tavaraakin sitten, että... Noin, siitä saati ainakin kakkosen kevlarit. Kyllähän tältä ihan hyvät alkutavarat sai. Ehkä mä hakee toi pesari tuolta pois. Noin. Siinä meni vihollinen, mutta mitä mä sitä ampumaa turhaan? Mitä mä sitä ampumaa, kun ei se tekkää, se oli suorittamassa tehtäviä siellä, niin... Opeta meidän vihiriä. Oho. Noni. Back on track. Ei mitään hittoa se tuolla. Harjoittelee tota sukellusta. Ilmeisesti. Uhuh, ihan toisessa päässä. Melko pitkällä. Ai. Ai. Mistä ne ampuu? Voi vitsi. En nähnyt. Uhuh. Kuolin. Selvittiin ainakin toistaiseksi. Niin Hunt Squad menee vähän nyt reisille tässä. Mennäänkö me webankeissa? Eikö? Kautta siellä rynkytti joku. Me mennään hunttaamaan squadia. Meillä on 33 sekuntia aikaa, niin... Ai. Äkkiä vessaan piiloa. On seifi muuten, mutta... Kun mä en oo seifissä. Oi. Vampu. Se oli vihollinen se. Se vihollinen. Tiedä.
mä hyväksyin näiden pyynnön, mutta katsotaan tota. Oli aika raukkamainen jopa teko tossa vaiheessa, mutta se oli nyt sellaista. Oi voi, ei ois, en mä tiedä, teenkö mä vähän huonosti. Noin, tästä vähän kolmosen armoria sitten päälle, kun saatiin tosta kivasti. Katsotaan minne tie meidät vie. Jäätikus, voit. En ymmärtänyt, että täällä on joku, koska... Ei jäät laittaa mihinkin tai jotain. Koska tota... En puhu heidän kieltään. Valoon on mitään. Noin. Planting mine! Noni, sit lähti exfilliin. Harmillista. Se kyllä hyvin käynyt nyt omille, mutta... Eli henki oli tämä. Ainakin joku exfilli nyt saatiin, mutta... Vitsi, oli jotenkin tosi tylsä pelaa. En mä tiedä edes miksi. Ei jotenkin niin lähtenyt yhtään käyntiin tää homma. Katsotaan, jos mä haluaisin sen Long Darkin toimiin, niin... Mä pusken sitä sitten heti, kun pystyy. Tuo on muuten tärkeää info ennen kuin lähet sieltä. Mulla on nimittäin tullut Discord-kanava, johon liittymistiedot löytyy kuvauksesta. Sieltä kliksuttelee itse auki. Löytyy pelihaku, kanavaa ja yleistä juteltavaa ja kaikkea. Kannattaa tulla kukkaamaan. Mutta mun nimi on Sitra ja me nähdään seuraavan videon merkeissä. Se on moi moi.